Leivientä Livingsin Teuvon alus on se, kun lähtee tin tiluliu ja lähtee se diluliu ja se kun lähtee diluliu, niin sä oot silleen, että hetkinen, ja kaveri näytti sen silleen, että lähtee tin tiluliu ja tohon pystyy menemään silleen, että kuka tahansa pystyy tohon 3 minuutin jälkeen pystyy tiluliu diluliu sitten on silleen, että miten sä vedät ton diluliu? Sä koet kaikki kieli, ei, mä en pysty vetämään diluliu. Sitten se on silleen niinku, että kahden sormen niin sä nappat näin. Se vetää niin nätissä niinku jos sais kita, niin mä pystyisin vetämään Leivientä Livingsin. Mä sanoin, että mä pystyn vetämään alun ja pystyn vetämään keskikohtaa normaalilla soinnoilla. Sitten lopussa tulee semmoista sitä mä en enää pysty, mutta sen mä oon joskus osannut soittaa roksata jonkun hempempiin silleen, että mulla on kitara tässä sylissä. Ja sit mä oon tälleen. Tolleen kaikki soitti aina Metallican Nothing Else Matters. Eikö se oli se? Joo, se oli se. Mutta kaikkein paras on se, että se ei olisi vaikea sen jälkeen, kun tulee vitsi meidän Sanna. Hei, osas kukaan Imagine? Mitä? Jos mä laulan, oot tänään. No kyllä mä